Tervepä terve, olisi mun vuoro toteuttaa kahta nykyisin kovasti suosittua trendikästä toimintoa. Toinen on tietysti tämä selfie. Selfie, joo, on hieno. Ja sitten toinen on tää haaste. Mä oon nyt tällä yksin täällä tallilla, niin selfiehän tästä tulee. Ja sitten näin eläinystävänä, niin mä haluaisin nyt kokeilla, miten toimii keppi ja porkkana ja toimiko niistä jompikumpi paremmin kuin toinen. Tässä mulla on porkkana, näitä on, ja tässä mulla on keppi, näitäkin on. Ensimmäinen kokeilu on, että miten mä saan hevosen tulemaan luokse. Ensin mä virvon tällä. Hevonen, hevonen, tule luokse hevonen. No, itse asiassa tää kyllä tulee. Okei, ja nyt meillä on sitten seuraava vaihe tässä keppi- ja porkkana harjoituksessa se, että hevonen pitää saada harjattua. Ja tää on vähän korkea tää heppa. Mä en oikein tähän ylättyy harjaamaan sitä aina. Ja mun katsotaan, josko se auttaisi, jos mä koitan tällä kepillä ja harjalla. Joo, ei tää keppi ei ollut tässäkään hyvä. Mutta katsotaan, että onnistuisiko tää sama. Oho, sori. Kiva tuijottaa seinää. Sama, jos annettais annettais täällä tämä porkkana. Näyttäkö? Onna. Joo, vitsi, tästä tulee hieno video. Saako nyt harjata? Joo, maistuu porkkana ja harjaus onnistuu. Hyvä. Niin. Hienosti. Saako vähän, ei nyt ihan vielä ylätä katsotaan, että ottaisit se toisen porkkanan täältä aloittaisit. Noin. Hienoa. Joo. Noin, no kato nyt ylet. Joo, nyt se on yletty. Okei. Tää oli nyt selkeä erävoitto. Porkkana voitti kepin. Ja hetkeksi video pauselle, jotta voidaan tehdä muita hommia. Vai mitä? Joo, lisää porkkana. Okei, se on sitten 3. eläinkoetta eessä. Mulla oli tässä tarkoitus kokeilla, että kuinka tää hevonen taipuu kepillä ja kuinka se taipuu porkkanalla. Mutta ei tämä yksikätinen ratsastus ja kuvaus ja taivutus nyt ehkä ole ihan kauhean hyvä. Mutta no joo, kokeillaan. Ei heppa. Taivu. Katsotaan sit, jos tää taipuisi tälleen, kun mä tästä tälleen tätä taivutan. Ei se kävele vaan suoraan. Otas mennäs vähän järkkäämään paikkaan. No. Koitetaan nyt vielä kerran. Hevonen! Hevonen! Taipuu! Ei. Niin siis tässä mä tällä kepillä tätä nyt, niin kuin näette, niin hakkaan, jotta se taipuisi. Ei taipunut. Katsotaan miten käy tällä porkkanalla. Hevonen! Taivutko? Hyvin taipuu. Joo. Eli musta nyt tuntuu, että tää mun eläinkoon nyt todisti sen, ai niin ei saa. Eläinkoon todisti sen, että hevonen tulee luokse kepistä huolimatta. Porkkanalla se tulee ainakin. Hevosen päätä ei voi harjata kepin avustuksella, porkkanan avustuksella voi. Ja hevonen vieläkö taipuu? Ei tule. Niin, haloo. Noniin. Ei, käskystä. Taiputko? Joo, tosi hienosti taipuu ja sormetkin menee siinä samalla. Noniin, nyt se putos. Meidän pitää nyt ehkä keskittyä tähän vähän paremmin. Just näin. Joo, hienosti taipuu alaspäin. Ja tossa on toi meidän moderni satupussi. Okei, hei, kiitos haasteesta Kaisa. Ja näihin tunnelmiin haastan täältä kauniista keväisestä Vihdistä. Ketäs mä nyt sit haastaisinkaan? Minä haastan armaat ystäväiseni Outi Niskasen ja armaan ystäväiseni Niina Airaksisen ja vielä armaan ystäväiseni Milla Laukkarisen. Ei muuta kuin pilkettä silmää ja porkkanaa suuhun, ja jos ei nyt sitten pistetään 248 tuntia aikaa, niin ei se on niin hätäistä näinä päivinä. Minulle nyt pääsi käymään niin, että mä unohdin sen juomisen.
ihan hyvä iskä ja äiskä, en mä niin hirveän alkkis oo. Mulla oli tällainen varattuna sitä varten. Mutta mä unohdin sen kotiin, enkä mä sitä olisi kyllä yksin voinut tuolla varmaan juodakaan. Mutta mä haluaisin nyt kiinnittää itselleni tämmöisen merkin tähän mun kypärään, koska mä oon niin onnellinen siitä, että porkkana toimii keppiä paremmin ja eipä tässä muuta kuin kukkahattutäti ja skool.